Tervetuloa taas kerran kaikille Porkkana Podin ihmeellistäkin ihmeellisemmän pään maailmaan. Ja nyt on tarkoitus käydä sitten Tappara Kalpa semifinaalisarja läpi, koska totta kai Tappara meni siitä finaaleihin niin kuin tietysti pitikin. Ja eihän se tässä maassa kukaan edes oikeastaan epäily, että voisiko Tappara mennä finaaleihin tästä sarjasta. Mutta nyt joka tapauksessa Tappara on nyt sitten finaaleissa, mutta ei siirrytä tänään vielä finaalien suuntaan, vaan nyt lähdetään katsomaan, että mitä siinä Kalpa-sarjassa oikein tapahtui. Miten näit, Markus, tämän kokonaisuuden tässä Kalpa-sarjassa? Miten meni Kalpa-sarja Tapparalla? No, muista niin kuin nousujohteista tekemistä, että tuossa alussa nyt oli vähän haasteita, vaikka nyt saatiin se 2 voittoa kaivettua ja kolmas matsi nyt oli aika huono kyllä suorastaan, mutta sitten nämä 2 viimeistä peliä oli kyllä aika tylyä tekemistä, ja Heljanko vielä loisti viimeisenä lukkona, että ei oikein jäänyt edes kauheasti jännittävää. Noissa sitten ehkä Kalpalta vähän loppu bensaa, mutta nousujohtajana sitten oli kyllä kaikkinensa. Joo, mä voisin tähän lisätä omalta puoleltani, että kyllä mäkin näin ihan samalla lailla, että ehkä voisi tiivistää niin, että ne 2 ekaa oli ehkä semmoista, mentiin yksilövetoisesti ja sillä omalla taitotasolla pystyttiin tekemään sitten se ero ja voittaa jatkoajalla. Ja sitten toinen oli sitten se ihmen nousu ja siinäkin oli totta kai pomppisuotuisasti asiat, mutta olihan se kolmas erä semmoista, että siinä jotenkin kaikki innostui ja muuta. Ja sitten kolmas peli jäi vähän semmoiseksi niin kuin, ainakin se kolmas erä jäi vajaaksi, että ei se muuten, mun mielestä oli varovaista pelaamista molemmilta, mutta se kolmas erä jäi jotenkin pikkasen sellaisessa niin kuin varovaiseksi Tapparan osalta. Ja sitten 2 viimeistä oli sitten enemmän semmoista joukkueen kollektiivin puolustamista ja yhteen pelaamista, ja sille mun mielestä sitten se sarja lopulta kääntyi sitä aika selkeästikin. Joo, tuo lopultahan Tappara oli aika selkeäkin voittaja, että sarja päättyi 4-1. Ei sinänsä niin kuin kauhean epäselväksi varmaan jäänyt kenellekään, kumpi joukkue oli parempi. Mutta olihan tämä mielenkiintoinen sarja ja äärimmäisen hyvää peliä ja hyvää jääkiekkoa ja muutenkin semmoinen, sanoisinko niin kuin herrasmies playoff-sarja. Onko se vähän liikaa jo sanottu tästä sarjasta? Mutta mun mielestä tämä oli aika semmoinen niin kuin lähempään semmoista herrasmiesjääkiekkoa, että pelattiin oikeasti aika siististi ja ei ollut rottailuja eikä muutenkaan. Ja tuomarit nyt pääsi vähän ehkä alkuvaiheessa sitten porukoiden ihon alle vähän väillä molemmille puolille, mutta lopputuloksena kuitenkin niin sitten loput 2 peliä, niin päästiin sitten kuitenkin ilman mitään isompia tuomariskandaaleita tästä niin kuin taputtelee loppuun. Mites toi viikonloppu nyt sitten perjantaina ensin Tappara kävi hakemassa Kuopiosta voitoja ja sitten lauantaina kotona pelit niin sanotusti lopullisesti purkkiin ja ei muuta kuin kohti finaaleita, niin miten nämä pari viimeistä peliä, minkälainen meininki, Markus, oli näissä otteluissa? No, oli kyllä hyvä meininki, että perjantaina vierasmatsissakin oli ihan hyvin lähti ääntä, vaikka ei tietysti purkkaa päässyt ihan niin hyvin messiin, kun oli vähän aikainen lähtöaika, mutta silti ihan hyvä meininki sielläkin, ja sitten totta kai nyt kotimatsissa oli kyllä niin kuin ihan alusta asti, kun oli kyllä ihan, oli mietelijä kyllä piisos kyllä koko 60 minuuttia. Hei, täytyy Markus kehua sitä teidän fanipäärin huutamista, kuka voittaa, ja sitten yleisö vastasi aika raivokkaasti Tappara, että mä kuuntelin tuossa ihan kurillani vielä aamulla, kun koiraa lenkitin, niin tuon eilisen Ylen jääkiekkokierroksen selostuksen, niin kyllä siellä ritarin ääni jäi melkein kakkosessa, kun yleisö ja toi fanipääty huudatti voittohuutoja, niin oli aika hieno fiilis kyllä siellä. Joo, kyllä tuossa kylmät väreet menee aina sitten, kun lähtee porukka, ei välttämättä alkukierroksilla niin hyvin aina lähe, mutta sitten kun lähtee sitten paremmin, niin kyllä siinä tosiaan kylmät väreet menee kyllä koko halli huutaa sitä Tapparaa. Niin. Siellä oli muutenkin vissiin fanitoiminnassa aika onnistunutta juttua, että oliko näin, että Kalpa-kannattajat piti viedä mun oman kulkua ja lauloi siellä areenan käytävillä Kalpan kannatuslauluja ja muuta. Että meininki taisi olla aika, niin kuin, vaikka tietysti pettymys sillä puolella oli, mutta toi niin kuin fanitoiminta taisi olla aika tikissä. Joo, näin mä olin kanssa, huomasin jostain, että oli tämmöistä poistumiskulku, että ollut ihan siistiä
siistiä kyllä, että ei tuota liikaa jäänyt sitten kuopiolaisia tappioa kismittämään, että oli loppuun asti oma joukkueen tukena, se on erittäin hienoa kyllä. Eikä ollut Sorin aukiolla kokoontumisia, niin sekin on kyllä hienoa fanikulttuuria, että sinne ei tarvitse mennä ainakaan silleen kurkipotkuja esittelemään, että se on vähän niin kuin ollut tämä mennyttä kulttuuria mun mielestä, että sitä ei tarvita enää tässä nykymaailmassa. Että ihan hienota kuulostaa. Ja se täytyy sanoa, että se mikä oli Tapparalta hieno teko, että juhlat alkoi vasta sitten, kun toi vierasjoukko oli poistunut kaukalosta, niin, ennen sitä odotettiin ihan rauhassa, ettei ruvettu siinä yhtään häröilleen, niin se oli jotenkin semmoista niin kuin hatunnoston arvosta herrasmiesmäisyyttä, että jos sitä jossain oli näky, niin varsinkin noissa. Joo, mä itsekin siinä vähän hetken aikaa ihmettelin, että miksi nyt joukkue tuu kannattajia luo, mutta niin sehän tosiaan olikin toi, että otettiin vierasjoukkueen poistuminen jäältä, mutta se oli ihan kyllä tyylikäs liike kyllä. Se oli kyllä ehdottomasti tyylikästä ja niin se pitää ollakin, mutta toki Tapparalla on niin sanotusti varaa olla tyylikäs voittaja helpostikin, kun se Tappara on kuitenkin aika paljon tässä ollut voittajan puolella ja niin sanotusti finaaleissa aika useasti tässä on oltu, niin ei tämä nyt sillä lailla oikeastaan yllätä ihan hirveästi. Miten nyt sitten pelit on nyt taputeltu Kalpaa vastaan, homma on niin sanotusti paketissa. Tuliko tästä Kalpasarjasta, niin tuleeko jotain sellaista, mikä oikein yllätti teidät tässä koko sarjassa? Mut ehkä yllätti se, kuinka hyvin Tappara pystyi muuttamaan oman pelitapansa vastaamaan sitten lopulta Kalpan pelitapaa. Ja pelaan Kalpan peli niin kuin ilmeellä vähän niin kuin, että pelaan Kalpan haluamaa kiekkoa ja siitä huolimatta varsinkin nämä kaksi viimeistä peliä, niin mun mielestä aivan suvereeni esitys. Joo, kyllä se ihan mun mielestä hyvä näkökulma tuossa, että emme nyt tiedetä totuutta, kun ei ole varmaan kukaan meistä niin kuin jääkiekkoammattilaisia, ei valmennuksen eikä pelaamisen saralta, että niillä on vähän erilaiset tietotaidot siinä, mutta just samalta se kyllä näytti, että kyllä siinä koko ajan niin Tappara sääti pelitapaansa ja näkyi silleen katsomoon asti. Ja ainakin se, mikä oli mulle ehkä siinä semmoinen isoin yllätys, oli se, että kuinka paljon niin kuin media lähti rummuttaa, että Kalpa ja sitä ja tätä ja sillä niin kuin ihan syystä tietysti Ilvessaaren jälkeen, mutta kun toi ottelusarja ei ollut vielä alkanut, niin se jotenkin semmoinen niin kuin hirveä voukkaaminen, että Tapparan niin kuin pelitavattomuus tai semmoinen Sihvosen mainitsema pölhökustaa karvaukset ja muut, niin, kyllä mä nyt itse uskallan väittää, että tuossa nyt sen verran paljon tämän vuoden tai tämän kauden Tapparan pelejä nähnyt, niin aika paljon siinä kuitenkin pelin sisälläkin on ollut semmoista säätöä, mikä ei välttämättä sitten näkynyt semmoisiin hetkiin, että kyllä siellä kuitenkin valmennus on ihan osaavaa porukkaa, että sille hatunnoston arvoinen suoritus ja sitten vielä se voittamisen kulttuuri, että kuinka vahva se on, että sillä se ero tehtiin kuitenkin eniten tälläkin kaudella. Joo, kyllä se näin on ihan täysin. Näin se vaan tämä homma menee ja Tappara taas siellä, taas kerran finaaleissa niin sanotusti, mutta mennään niihin finaaleihin sitten joskus tuonne pana enemmän, mutta tuleeko teille jotain tästä Kalpasarjasta vielä oikein sellaista, jääkö tämä jollain tavalla historiaan vai me painuuko tämä sinne niin kuin historian havinoihin, tuliko täällä ontuvaa juntusta tai tällaista, niin voiko tästä sarjasta jäädä jotain sellaista niin kuin jälkipolville niin sanotusti kerrottavaa? No mä aloin tässä just miettimään, mutta ei tässä nyt varmaan oikein mitään hirveän legendaarista settiä nyt silleen päässyt kyllä tulemaan. Tämä ei nyt ainakaan tule itsellekään mieleen mitään. No mä voisin itse asiassa nostaa sen, että yksi mikä jäi mieleen oli se Konsta Kapasen tuuletus fanikatsomoon kohti. Niin sen jälkeen niin kuin tavallaan mun mielestä vähän niin kuin isäntäpelissä vaihtui sitten siitä eteenpäin, että siitä ei mennyt kauaa, kun oli se kolmas erä, jossa Tappara Kuopiossa rupesi kuromaan sitä eroa kiinni ja muuta. Ja sitten se, mikä jäi kans mieleen, niin semmoinen, joka tuossa ihmetytti, oli se, että Tappara ei pistänyt kurinpitoon rahalla sitä Oliver Kapasen sitä poikkaria, vaikka sitä niin kuin
vähän yleisön puolelta, median puolelta toivottiin, että se olisi tehnyt sen, mutta niin mun mielestä se oli ihan ok, että ei niitä lähetä, että antaa sen kurinpidon hoitaa itsenäisesti työ, että ehkä sitä on vähän turhaa ruveta sitten sinne laittaa yhtään paukkuja. Että tämmöiset oli, mutta muuten aika tuttua sille edellistenkin kausien osalta, että ei nyt mitään semmoista säkenöintiä, mutta ehkä se säkenöinti on sitten meille vähän semmoista sokeuttakin, että ei me enää nähdä sitä, kuinka hyvä se Tappara kuitenkin on. Niin me ehkä odotetaan Tapparalta vähän liikoja, joku joka ikinen peli pitäisi voittaa se 4-0. Mutta oliko toi sitten tämän ottelusarjan käännekohta, että Kapanen meni ja tuuletti sinne Tapparan fanikatsomoon päin? Tuulettiko tahallaan vai tuulettiko vahingossa vai mikä oli tilanne? Sitä me ei varmasti tulla saamaan koskaan tietoa, mutta kuitenkin siis se, että voisikohan tuommoinen pieni tilanne niin kuin oikeasti kääntää koko ottelusarja? Onko siitä edes puhuttu Tapparan tuolla pukukopissa mitään vai näkyyköhän tämä pelkästään vain meille faneille tämä koko tilanne? En usko, että välttämättä joukkue on puhunut, mutta vanit tykätään tämmöistä niin sanotusta momentum-hetkistä, milloin kaikki kääntyi. Siitä lähti voittamisen halu ja kaikki, niin sehän on meille hienoa tarinaa, mutta mä luulen, että ei tuo kukaan ole joukkueesta edes kiinnittänyt siihen huomioon. Ne on vaan keskittynyt seuraavaan vaihtoon. Tämä on vaan tämmöistä hauskaa hassuttelua. Joo, toi oli kyllä hyvä nosto, kun toi kapas keissi asiaan saan. Taisi olla siinä samassa matsissa vielä niin kuin kentälläkin siinä keskisen voittomaalissa, niin se oli silleen ihan hyvä näpäytys, mutta toivottavasti nyt tosiaan enkä mä nyt kyllä uskokaan, että se joukkue siihen on sen kommin tarttunut, kun ei se nyt periaatteessa niitä silleen kosketa, että miten nyt vastustaja tulettelee, jos tulettelee meidän faneja kohti, niin silleen joukkueen asia on, että en mä nyt usko, että siihen tosiaan on mitenkään sieltä kiinnitetty huomiota. Tuossa oli tuossa Liigapyykissä, niin tämä tunnettu podcasti, niin, missä Jere Hurttin ja Topi Nättinen käy aina viikoittain läpi, niin siinä toi Topi Nättinen nimenomaan bongas tätä ja sitten Jere Hurttin komppasi, että Aleksi Elorinne yritti vähän niin kuin estellä, että älä nyt sinne rupeaa tuulettelemaan, että ei käy niin kuin karma. Ja sillä että oli semmoinen niin kuin hetki, että nekin huomasi ja Topi Nättinen itse asiassa korosti sitä, että Tapparalla tämä peli oli kolmannessakin pelissä niin kuin ihan periaatteessa hallussa, että Kalpa sai ensimmäisen pitkän hyökkäyksen hänen silmiinsä, niin kuin sen, mistä se tasoitusmaali tuli. Ja sitten se voittomaali oli se Juolevin purku siihen suoraan Rissasen lapaan, kun se oli sitten niin se, että ja siinäkin se veti sen siitä aikamoisen miesmaskin takaa, ettei se nähnyt varmaan siinä viivalla just siinä kohtaa on se kaveri. Mutta se oli Nättisen mielestä myös Tappara hallussa se peli, niin kuin mitä me yleisö taas tuloksen myötä katsottiin, että olipa surkea ja huono Tappara. Mutta nämä on näitä eroja, mitä me rivikatsojat nähdään sitten ja mitä ammattisilmä näkee. Näin, onko tässä kohtaa nyt vähän niin kuin taputeltu Tappara-Kalpa-sarja vai tuleeko vielä jotain tähän nyt jo historian lehdillä olevaan sarjaan? Että onko tästä sarjasta vielä tarvetta sanoa jotain? Ei ole mulla ainakaan enempää. Joo, ei mullakaan kyllä. Jotenka nyt sitten vaan kaikki kiireesti hankkimaan lippuja finaaleihin ja hommaa eteenpäin ja finaaleita kohti mennään innokkaasti. Finaalit jatkuu sitten tässä pikkuhiljaa, vaikka Tappara joutuikin nyt kuulema alistuun ja jättään ottamatta lauantai-pelin, kun siellä on joku entinen Euroviisutähti nyt sitten laulamassa, mutta ettei nyt vaan kyseessä olisi kuitenkin Liiga, joka sinne joutuu nöyrtyyn, kun eihän Tappara nyt pelipäiviä päätä kuitenkaan. Mutta ei siinä mitään pidemmittä puheitta, niin me lähdetään tästä nyt odottelemaan sitten finaaliotteluita. Se on moro. Moro. Moro.